Beep boop bop beep a doop deep bop beep a doop boop. Tervehdys. Ja tämän viikon aiheena meillä oli opiskelutoverin haastattelu. Ja tässähän meillä on sellainen. Eli Niklas, mikä sun nimi on? Sanoit sen juuri äsken. Ai vitsi. Minä olen Niklas Aspelin from Ylöjärvi. Ja mitä opiskelet? Kone- ja tuotantotekniikka. Kyllä. Paras ala, eikö? Kyllä, ehdottomasti. Kannattaa tulla tunkoon. Ja sä tuut Ylöjärveltä? Kyllä. Miksi hankki? En päässyt tankkiin. No, ootko sä tehnyt mitään mieleen painuvaa tässä nyt viimeisen lukuvuoden aikana? Toi oppiva osaaja oli kiva, siellä ei tarvinnut tehdä mitään. En mä tiedä, ei nyt mitään erityistä mieleen painuvaa sinällään ole. Mutta kyllä ehdottomasti savustuspönttäviä kaiken kunnan. No niin. Tässä. Se vaatii semmoista niinku tarkkaa insinöörisuunnittelua. Et kaikki pitää olla niinku just eikä melkein. Että sielläkin milliheitto, se on paha juttu. Kovat toleranssi. Se on mikrometritoleranssi. Niin on, niin on. Mennään kato meidän konepiirustusten mukaan. No, miten sä käytät vapaa-aikasi? Pelaan. Pelaat mitä? Pelejä. Tietokonepelejä, pleikkaripelejä, lautapelejä. Se on hieno. Käyn kaupassa, ostan ruokaa, pelaan. Teen läksyt, kun jaksa. Nukette ja energiajuoma. Niinkö se oli? No, se on vaan niitä harvoja päiviä. Yleensä on nuudellinja. Se on hyvästä. Olen kuullut huhua, että snoukkaat kautta longboardaat. Joo, niin. Kyllä. No niin. Sitä teen. Mutta se on aika rajoituksellista toimintaa. Kesällä tietysti lonkkaus onnistuu, mutta Riihimäki on hieno kaupunki. Täällä ei ole yhtään mäkiä. Vaikka se esiintyikin siinä nimessä. Tää on ihan tasainen kaupunki. Luuletko jatkavasi hammikissa vielä ensi vuonna? No totta kai, koska ei ole mitään muuta. Ja siihen varmaan päätetään tämän viikon esitys.